No niin, terve. Tervetuloa tänne Rinteen opin autoliikkeen Petikon myymälään. Ja me tultiin Jesse Tsehn Linjalan kanssa kattelee vähän, että minkälaisella autolla lähdettäisiin kruisailemaan. Mennään katsomaan. Morjesta. Moro, moro. Mä kattelin tästä teille jo valmiiksi tämmöstä Bemarin 430 vuoden 15 mallia. Joo, mennään katsomaan. Mennään. Istu vaan sinne kuskin paikalle. Kiitos. Jees, eli tästä autosta löytyy M-Sportin ratti, punaiset siistit nahat, muistipaikoilla. Sekä autosta löytyy myös kattoluukku, niin voi kesällä kruisailla tuolla kaduilla menemään. Auto on tosiaan neliveto, niin ei talvella kaatu ongelmia sen suhteen. Ja joo, tässä on kyllä aika makea tämä tuntuma. Tämmönen jykevä sporttinen ratti ja sitten tämä penkki. Että mitä tässä oli tehoja? Paljon tässä oli tehoja? Autosta löytyy se 258 hevosvoimaa ja erittäin pirteä peli. Joo. Onhan täällä tullut aina joillekin reissuilla Bemareilla kruisailtoa, mutta tää taitaa olla ensimmäinen M-Sportti, millä mennään. Niin kyllä. Pitäisikö meidän mennä tekemään koajoluvat sitten ja päästä testaamaan? Joo, me voitais lähteä vähän Jessen kanssa kruisailemaan ja katsoa, että miten auto kulkee. Noni, tervetuloa Jesse Tsehn Linjalla tänne meikäläisen kyytiin matkalla mukana jaksoon. Kiitos, kiitos. Me ollaankin tuttuja kavereita jo entuudestaan. Näin on. Lähdetään vähän miettimään tuota sun historiaa. Me just tuossa vähän juteltiin, että mistä sä ostit. Me lähdetään miettimään tätä sun historiaa. Ehkä me voidaan todeta tähän, että sä oot 1.6 myös pelannut ja sillä aloittanut. Joo, niin? Joo, sillä on lähtenyt kaikki silloin aikoinaan. 1.6 jostain, mitähän se olisi ollut, 14-vuotiaasta varmaan silleen aktiivisesti pelasin sitten siihen johonkin 20 tienoille. Että mä niinku en edes aloittanut CSGOta heti. Pari vuotta siinä tein normiduuneja tolleen ja pelailin ehkä vähän siinä sivussa jotain matchmakingia. Ja sitten jossain vaiheessa mä vaan päätin silleen, että voisi antaa tällekin pelille kunnon mahikseen. Ja sitten kun huomasin, että oli vielä ihan ok, kun pelasi kaikki faceit ja matchmakingia ja tommosia kaverit, niin huomasin, että niinku pärjäs siellä. Mm. Niin sit siitä se vähän niinku lähti sitten alun perin mulle. Joo. No mikä on sun ensimmäinen niinku CSGO-joukkue, missä olet vaikka HLTV-pelin pelannut? Ihan ensimmäisiä semmosia HLTV-pelejä tuli semmosesta King of Nordic-turnauksesta, mitä niinku pidettiin joka viikonloppu. Perjantaina oli niitä HLTV-pelejä, että siellä pelattiin niinku maiden välillä, että oli Ruotsi, Suomi, Norja, Tanska. Ne pelas niinku vastakkain siellä aina joka perjantai, ja sitten siinä oli silleen, että saiko jokaisesta voitosta tyyliin sinne, kun pääsi sinne finaaliin, ja jos voitti sen siellä, niin tyyli jonkun 1000-1500 euroa. Ja sitten, jos niitä voitti tarpeeksi monta kertaa putkeen, niin sitten sai semmoisen jonkun isomman potin siitä yhtenäisesti. Vähän niin kuin semmoinen reigning champions, joku tämmöinen näin. Niin joo. Jotain semmoisia oli niin kuin noin ensimmäiset. Et ne ei ollut mitään joukkuepelejä. Ne oli ihan semmoisia, että lyötiin vaan joku porukka kasaan ja mentiin pelaamaan semmoisia Suomi-karsintoja. Ja sitten katsottiin sieltä, että miten pitkälle menee. Okei. No mikä oli sun sitten ensimmäinen semmoinen NS varteen otettava joukkue, niin missä ihan kunnolla bräkkäsitte ja osallistutte turnauksiin? No se oli varmaan Menase. Se oli jotain vuotta 2015. Siellä oli tullut silleen, että siellä oli aluksi jo Sunny ja Aslak ja Reflex ja oliko Nasu tyyliinkin, taisi olla ehkä, mä en ole varma. Mutta Miikka on muistava, että Miikka tuli pyytää mua silloin pelaa niiden kanssa siihen jengiin ja sitten menin pelaa niiden kanssa, niin ne ekat oli HLTV-offit, oli varmaan just jotain niitä Landtrek-pelejä, mitä me pelattiin silloin, jotain Paranoiaa ja sitten oliko se 3D-maksi tai joku se Xarte ja Natu ja Karoni ja niiden joukkue ja Stondekin oli siellä, hävittiin niille siellä finaalissa ja Taneli. Okay. Kaikkien rakastava Tanelikin oli siellä. Niin, hävittiin niille sitten siinä finaalissa. Niin ne oli varmaan ensimmäiset tämmöiset joukkueen HLTV-pelit. Okei. Okay. No mitäs sitten sen jälkeen? Siirrytkö silloin jo ulkomaille vai pelasitko vielä Suomi-tiimeissä sitten? Se oli aika nopea semmonen parin eventin juttu se Menase.
Ja mun mielestä sen jälkeen mä taisin pelata jotain perusmiksei vaan taas, kunnes sit jossain vaiheessa siinä 2016 huulilla niin noi iGame-niminen joukko, eli just noi Twista oli coachas, tai siis oli siirtymässä coachiksi silloin siitä jengistä, niin ne kysyi mua sit sen tilalle pelaa siihen. Siellä oli just Sav, X7, Sackerton ja Zore. Niin ne pyysi mua sitten jengiin pelaa niinku jotain eventtiä niiden kanssa tälleen, ja sitten mä menin sinne pelaan niiden kanssa. Se oli taas seuraava semmoinen, missä niinku räkättiin ja sitten pääsi pelaamaan niinku isoa turnausta. Ja sitten meillä oli just kaksi turnausta siinä sitten Kiinassa en muista enää niinku mitä ne paikat oli. Toinen oli joku Xingshuan tai joku tommonen noin, ja toisesta ei mitään ajo, mutta turnaukset oli VCA ja VESGI. Et niinku ne on ihan kaikille, jotka CS on seurannut vuosia, niin semmosia turnauksia, mitkä varmaan muistaa tai tietää. Joo. Et isoi niinku silleen, mitä se VESGI on, semmonen varmaan miljoonan potti se kokonais price pool, ja sitten se VCA taisi olla joku 150 tonni, 100 tonni, jotain tuommoista, noit niinku aika isoja silleen, ja toisessa me tultiin kolmanneksi ja toisessa me tultiin viidenneksi. Ja sitten sen jälkeen mut heitettiin jengistä pois. Juteltiin, tai Slaava tuli silloin mun ovelle, eli Twista. Niin se tuli mun ovelle silloin ja se sanoi mulle siitä, että tyyli, että mun kommi oli huono. Tätä, että kommi niinku sekoitti sitä peliä liikaa ja kaikkea, että niinku, et se ei ollut hyvä. Ja sitten muistan, että sanoi mulle siinä, että jos sä jatkat vaan grindaamista, niin kyllä susta niinku tulee vielä hyvä ja kyllä susta niinku kuullaan vielä. Ja sitten sen jälkeen mä olin aika rikki siitä, koska se oli niinku semmoinen iso juttu mulle pelaa siinä jengissä. Sitten meni just joku 3 kuukautta siitä, niin sitten Miikka otti muhun yhteyttä, että hän niin menossa sinne Pentaan pelaa ulkomaille. Ja sitten pyysi mua siihen mukaan, niin sitten taas niinku oli ihan ihmeessä, että oho, että mikä mahis, niin kuin, että vau. Niin kuin, jotenkin sen aikeimin jälkeen niin kuin sitten mä rupesin parantaa sitä mun kommia. Voihan se olla tietenkin, että siihen aikaan esimerkiksi, niin kuin, että se kommi ei vaikka sitten ollut se syy, mutta vai henkilökemia tai joku ei välttämättä toiminut. Mutta sitä ei vaikka sanottu sit suoraan. Että kyllä mäkin niin kuin tiedostan, millainen ihminen mä oon ollut myös niin kuin muissa joukkueissa ja tolleen noin. Niissä on aina kuitenkin, että joskus se on vaan, että joku ihminen ei sovi johonkin jengiin. Ei tarkoita, että se olisi huono pelaaja. Ei tarkoita, että niin kuin, se olisi huono ymmärtää pelistä tai mitään. Et se on vain yksinkertaisesti, että joidenkin joku ei välttämättä tyyli sovi. Hyvä esimerkki olisi vaikka Aleksi BG2. Niin. Paperilla näyttää tosi hyvältä ja kaikkea, mutta sitten ei tiedä yhtään, että onko se henkilökemia. Onko se pelityyli, just, että toiset haluaa pelaa eri tyylillä kuin hän haluaa ja kaikkea. Tämä on semmoisia, että ne on vaan niin kuin asioita, että se on vaan unlucky, ei sille voi mitään. Niin ja siis kyllähän mä olen monta kertaa käyttänyt sua esimerkkinäkin niin kommista, että totta kai hyvänä päivänä niin sun kommi on yksi parhaimpi, mitä niin kuin, nyt ainakaan niin kuin havun aikana on kuullut tavallaan, kuinka informatiivista ja tarkkaa se on. Mutta ehkä sullekin on just se, no haaste välillä just, että sit sanoo vähän liian suoraan jotain asioita tai muuta, niin sit niitä ei välttämättä osata ottaa oikein. Tai... Ja turhautuneena nyt tietysti aina voi tulla jotain lapsuksia suusta, mutta... Joo, mutta mutta joo, sit sä... Eli Sunny pyysi sua... Pentaan. Niinku Pentaan messiin. Joo. Mitä vuotta me silloin 2017. Elettiin? Okei, eli se oli niitä samoja aikoja sitten kuin Havua perustettiin. Ja... Joo. Silloin tosiaankin oli minä, Sunny, HS, Crystal ja Innocent. Et meillä oli vähän tuommoinen jännä popo, että kukaan ei oikein voisi erityisemmin kelaa, että noi tekisi mitään. Mutta sitten meillä oli Sunny, joka oli tekemässä just helvetin kovaa nousua siinä. Sitten oli HS, joka oli tosi tuntematon, semmoinen virolainen poika kans. Ja se oli kans tosi kova aimeri ja lähti tekemään nousua siinä. Sitten siinä oli Crystal, joka oli vähän semmonen veteraanijohtaja ollut Saksan jengeissä ja tälleen. Sitten oli Innocent, joka oli Puolasta vähän kanssa semmonen niinku, että sillä oli jotain näytettävää ja silleen, mutta se ei oikein siellä löytänyt semmoista sopivaa porukkaa, missä niinku pelata sit pidempään. Joo. Niin paperilla toi on vähän tommonen niinku, vois sanoa, hylkiö miksi,
sinänsä, vaikka meillä olikin nousevia pelaajia muutama siinä. Mutta sitten joku vaan meillä klikkasi. Varmaan osa syynä oli se, että kaikki halusi niin kuin näyttää todella paljon. Kaikki oli tosi nälkäisiä, koska kukaan ei ollut oikeastaan missään aiemmassa jengissä saanut oikeastaan mitään erityisempää menestystä. Mukaan pois lukien tietenkin Krystallilla oli ollut joku, oliko sillä joku quarter-finaalipaikka ollut jollain Saksan jengillä jossain. Ja Innocentilla oli joku major-esiintyminen kanssa. Ja Miikalla oli ollut niitä yksittäisiä jotain pelejä, mutta ei niin kuin ollut semmosia, niin kuin, että oltaisiin oikeasti niin kuin breakthrough lyöty niin kuin jollain jengillä jonnekin ja niin kuin näytetty, että tässä nyt oikeasti ounataan. Niin. Niin tota, sitten siinä jotenkin meillä klikkasi tosi hyvin, oli tosi hauska, oli tosi kivaa. Kaikki oli silloin myös tosi nuoria ja niin kuin naivia ihmisiä silleen, että siellä oli just sitä, että mistä on niin kuin, ja itsekin avoimesti ja Miikkakin on puhunut just kaikille, että oli paljon sitä just, että ei puhuta niistä ongelmista, että ne niin kuin suljetaan sisälle ja sitten ollaan tosi tylyjä niin kuin just kaikista kommenteista tollasista. Ja silloin kun itsekin pelaat, mä olin tyyliin, olisinko mä ollut toisiksi kokemattomin tosi jengissä, että HS taisi olla kaikista kokemattomin, niin sitten mäkin silleen niin kuin juttelen noiden kanssa ja pelailet niiden kanssa. Teet niin kuin, oltiin tosi pitkiä bootcampeja niin kuin Saksassa ja muualla ja turnausta turnauksen perä oli ihan sikana niin kuin pelattavaa koko ajan ja kaikkea tekemistä, niin sitten mä niin kuin opin siinä niin kuin eri asioita niiltä kaikista kulttuureista, kaikista asioista, mutta sitten mä huomasin, että kaikilla oli yhtenäisiä niin kuin niitä tekijöitä ja se oli se, että niin kuin jos jengi turhautui, niin piikiteltiin tai sanottiin silleen tosi tylysti niitä asioita kanssa, niin en mä niin kuin voi syyttää ketään, että se olisi mulle mitenkään opetettu. Mä oon kanssa aina ollut semmonen vähän, että mä oon ihan just kans semmonen, mitä nekin oli. Niin sit, että siinä porukassa, kun kaikki on tollasia, niin sit jossain vaiheessa se on sitä, että niinku jengi alkaa turhautua sit tosi paljon ja kaikkea. Ja sit mä muistan, että meillä oli tosi hyvä se stintti. Me päästiin sinne majoreille sille, että mitäs meillä oli joku 28 peliä ja meidän oli pakko voittaa niistä 26 peliä, että me tehtiin toi matka sieltä open goaleista. Closed goaleista, minoreihin, minoreista, major goaleihin, major goaleista, majoreille. Niin meidän piti voittaa 28 pelistä niin 26 tyyliä ja sitten me onnistuttiin just voittaa se 26. Et me hävittiin periaatteessa kaksi peliä, yksi niistä oli minorin finaali, mutta sille ei ollut mitään väliä sinänsä muuta kuin rahallisesti, että mehän oltiin jo päästy sitten majoreille sillä spotilla, tai sinne, että me päästiin finaaliin. Ja sitten me hävittiin majorin goaleissa kahden ekan pelin jälkeen, kun me johdettiin 2-0, eli periaatteessa me mentiin 2-1 korella, mikä sitten taas ei sinänsä kanssa ole mikään niinku huono juttu, että hävitte siinä yhden pelin, jos te sitten voitatte seuraavan, tai jos te olette hävinnyt vielä seuraavan ja voittanut sitten, että pääasiat pääsee sitten jatkoon. Niin. Et niinku, se stintti meni tosi nopeasti. Sitten siinä tuli just sitä, että Miikkaa pyydettiin niinku erilaisiin jengeihin, just Moutseihin ja mitäs muita niitä oli, mä en muista. Mutta niinku, se oli aika varmaa, että se sitten lähtee. Ja sitten HS pyydettiin muualle ja sitten se lähtee, mutta sitten me päätettiin, että kun meitä oli Krystall, minä Innocent, että pelataan niinku nyt sitten tällä porukalla vielä, koska meillä on major-slotti. Ei viitti heittää sitä vaan kaivoon, koska se on oikeasti aika arvokas ja iso juttu. Niin sitten me jäätiin kolme siihen ja tota, mä muistan silloin, että ne mietti pelaajia ja mulla ei ollut oikein mitään semmoista sanavaraa siinä, koska ei mulla oikein ollut mitään kytköksiä tai mä en tuntenut oikeastaan ketään. Niin mä muistan, että Krystallit toi sen Deniksen ja Speedin siihen, jotka oli sen niitä vanhoja pelikavereita aikoinaan. Ja mä kelasin, että no okei, se tietää, miten noiden kanssa pelaa. Niin sit todellisuudessa mä en yhtään tiennyt silloin, että niillä on jotain vanhoja arpia tai jotain siellä taustalla. Että sitten siellä tulee niinku helvetisti kaikkia riitoja ja kaikkia tappeluita. Ja sit tota, me lähdettiin yrittää kyllä sillä porukalla, että sitten me saatiin se saksalainen orga, se Sprout. Ja tota, se oli silloin Seed-nimellä alkuun, kun ne halusi julkaista sen, että siitä niinku kasvaa se verso sitten siitä siemenestä ja tälleen näin. Niin tota, se lähti siitä, että se joku Case King, tosi vissiin tunnettu semmoinen elektroniikkaliike ympäri niinku Eurooppaa. Joo. Suomessa meillä ei semmoista ole, mutta taitaa Ruotsista jossain Norjassa olla ehkä. Mun mielestä olisiko, onks Case King se, mikä on ton Jimsin osaomistaja tai jotain? Voi hyvin olla, mutta omistaa Jimsin. Joo, se lähti tukemaan kuitenkin meitä, kun meillä oli just ihan hyvät näytöt ja sitten major-spotti ja kaikkea tällaista näin. Mutta sitten se jengi meni tosi nopea kaivoon just sen takia, kun siellä oli muutamat noi niinku henkilöt, jotka riiteli just tosi paljon siellä. Ja sitten ne haukkui toisiaan, että joo, sä oot vieläkin niin paska kuin vuonna 2014-2015. Ja sä oot vieläkin teet samoja virheitä ja sitten mulla tuli tosi niinku paska fiilis pelaa siinä jengissä, kun
monet bräkit niin kuin loppu siihen, että siellä oli sellaista läpikäyntiä siitä, että miksi te tappelette ja niin kuin voitteko te puhua nämä asiat. Ja niin kuin itse turhautui ja sitten mä muistan, että me mentiin sinne majoreille ja mä päätin niin kuin antaa siellä niin kuin, yrittää niin kuin kovaa, että kuitenkin voitetaan. Et eka peli me voitettiin se Space Soldiers ja mä kelasin, että no okei, kyllä tästä voi lähteä tää vielä hyvin rullaan, mutta sitten kaikki pelit otettiin siis kuokkaa, että otettiin Cloud9ilta 16-2 vai 16-1 turpaa, sitten otettiin Navilta heti perään 16-1 vai 16-2 kanssa turpaa tyyli, että ne pisti meidät ihan, niin kuin, ihan maihin ja sitten tuli Renegades ja mä muistan, että me johdettiin 8-2 niitä ja mä olin siinä pelissä silleen, että okei, että tästä lähtee ihan hullu comeback nyt, että vittu me voitetaan nää ja sitten me voitetaan seuraava ja no vitut, saatiin tyyli yksi erää nää sen jälkeen ja hävittiin sekin ja sitten mä muistan, että mä vaan ilmoitin noille jengille siinä eventin jälkeen mentiin hotelliin, niin mä ilmoitin sitten niille, että mä en niinku halu pelaa enää tässä jengissä, että niinku, et mulla ei oikeasti yhtään kivaa, että niinku ei ole yhtään kivaa. Ja yleensä CS, jos on se, että sulla ei ole niinku oikeasti absoluuttisesti yhtään kivaa pelaa, niin se on ihan paskaa. No ihan varmasti. Ja sitten mä sanoin niille ja ne sanoi ihan suoraan, että joo, että ne on niinku huomannut, että mulla ei ollut yhtään kivaa, että mä oon vaan niinku ollut siellä. Mm. Ja mä sanoin, että mä tein sen vaan, että päästiin tänne majoreille, että en mä halunnut niinku sanoa aiemmin sitä, että mä aion lähteä, kun sitten jengi ei välttämättä olisi yrittänyt tai mitään. Niin, ainakin kyllä. Annettiin se pieni kipinä, mikä meillä oli. Et sen tää yksi peli voitettiin, ettei nyt ihan otettu säälittävästi 0-3 siellä, mutta se oli just, että oli pakko lähteä siitä jengistä just niin kuin, että ei pystynyt. Se ei ollut yhtään kivaa. Mitä sen jälkeen sitten? Tässä sen jälkeen sitten, tähän siinä olisi mennyt varmaan parisen kuukautta. Mä mietin just jotain, että vois pelaa kyllä jossain jengissä, niin että Suomesta vois vääntää jonkun poppoon siinä. Ja mä olin vissiin jutellut silloin Otonkaan, kun sitten eilen taisi Havulla käydä silleen, että Aleksi lähti, Karoni ja Mikko kaikki lähti kans. Tai joo. Jotain, sä varmaan tiedät itse siitä paremmin. Joo, no siis joo, Aleksi lähti silloin ensin. Sergei oli lopettunut jo vähän aikaisemmin. Sitten Mikko ja Karolin, eli Xartu ja Karon lähti kanssa. Ja sitten me lähdettiin niinku Oton ympärille kasaamaan sitä porukkaa. Joo. Joo. Siitä me sitten niinku juteltiin just Otonkaan ja sitten juttelin Juhonkaan. Ja me ajateltiin, että siinä olisi niinku hyvä kore, että niinku noin me kolme. Ja sitten rakennettaisiin siihen just, että mietittiin just IGL, että ketä sitten siihen. Siinä oli vähän silleen, että Otto oli pelannut vähän aikaa Savin kanssa ja se halusi sitten sen. Ja Juholla oli sit kans historiaa just, että on pelannut Savinkaa ja kaikkea. Sitten me otettiin se siihen sitten ja sitten vikaa me mietittiin siinä, että kukahan voisi olla sopiva. Ja me päätettiin sitten ottaa se Slovi siihen jengiin silloin. Itellä nyt ei ollut mitään muuta kuin ehkä jotain pientä face it kokemusten kanssa, mutta sekin oli hetken pelannut mun mielestä Savin ja niin mun mielestä Slovi pelasi silloin aikeimmissa. Joo, taisi jonkun kuukauden. Muutamat lanit. Joku kuukausi, kaksi se mun mielestä niiden kanssa pelasi. Sitten me pelattiin sillä porukalla ja kyllä mä niinku tykkäsin pelaa, ettei siinä ollut mitään. Mutta se oli just se, että kun olin tullut tommosista jengeistä, missä oli ollut paljon enemmän, ettei oltu puhuttu asioista ja oikeesti niinku oli supistettu niin sanotusti sisälle noita paskoja fiiliksiä ja kaikkiin, niin sitten mä tiedän, että siihen aikaan mäkin olin kyllä aika toksinen niin kuin persona niin kuin noissa peleissä. Ja mut meillähän oli hyvä runi siinä silloin. Oli. Koska silloin, miten se nyt menikään? Se taisi olla, oliko se maalis-huhtikuuta 2018, kun se line kasattiin. Joo. Sittenhän siinä oli heti kesällä laneja ja kyllä me niinku ainut mikä oli siinä, niin oli se Assyillä, niin se finaali. No oliko se nyt SM-finaali nimellä virallisesti, mutta NC vastaan. Se oli ESM. Joo, ESM-finaali. Se oli kyllä niinku, se on varmaan isoin yleisö, mitä mä oon Suomessa nähnyt. Joo. Okei, Arctic on eri, mutta tavallaan niinku semmoinen Suomi-peli. Siellä oli kyllä niinku todella siis hyvä meininki ja se oli aika intensiivinen peli. Oli. Jos miettii silleen, että NC oli silloin maailmanrankingissa joku, kun mä katsoin sen just tossa vähän aika sitten, niin se oli joku 13-14. Ne oli aika korkealla. Me oltiin joku 40 varmaan, jos mä muistaisin oikein. Jotain, että me ei oltu edes päästy sinne top 30 siinä, että me oltiin siellä vähän siellä 30 loppupäässä. Niin mä muistan, että katsottiin niitä
skoreja ja mappeja ja mietittiin just mitä me pelataan. Ja mä muistan sen, että niillä oli tosi hyvä dusti. Nehän niinku oli voittanut jotain Navia ja kaikkea tällaista näin. Että niinku niillä oli semmoinen dusti mun mielestä siinä vaiheessa, että ne oli niinku undefeated. Että niillä oli niinku, olisiko ollut joku 8-0 tai jotain dustissa, että niitä ei ole kukaan voittanut. Ja sitten se, että me lähdetään niinku rullaa siinä dustissa ja me johdetaan niitä joku 13-3 vai mitä se oli. Ja sitten tapahtuu Aerialin se 1v3 CZ-klutsi, mikä sitten kääntää vähän sitä kelkkaa silleen, että ne pääsee sitten kirjaan aika pitkälle. Ja sitten me voitetaan se loppupelein 16-14 niin kuin silleen nippa-nappa siinä. Ja sit me oltiin vähän itsekin ihmeessä, että mitä helvettiä, että, niinku, että me voitettiin niinku toi dusti, vaikka nämä on niinku voittanut omaisia maailmanluokan top tier joukkueita tässä näin. Et kyllä sitten niinku tuli tosi hyvä boosti ja hyvä fiilis. Sitten tuli Nuke, mikä oli meidän mappi, missä oli kans silleen, että oli 16-11 muistaakseni. Oli muutama tosi tiukka erä, mistä me puhuttiin sit sen jälkeen, niin olisi ollut semmoinen, että joku olisi vaan pitänyt pommipurkuun ja toinen olisi vaan suojannut, niin olisi voittanut erää ja tämmöistä näin. Niinku, et tosi tiukkaa. Mun mielestä sekin oli joku 13-11 jossain vaiheessa pelityyli siinä Nukes vastustajalle. Jos sen erän olisi tyyliin voittanut, niin sitten olisi saanut ehkä taas momentumia. Ja sitten vika oli Mirage. Ja muistan, että 14-14 tilanteessa Juho purki pommin alluun vastaan tyyli 1v1 ja voitti sen defusella. Ja me päästiin ekaan matchpointtiin 15-14. Sitten se tuli takas 15-15. Sitten se eka overtime, meillä oli taas ottelupallo siinä 18-17, ensin tuli taas takas. Ja sitten siinä kolmas, tai siis siitä vielä toka overtime, niin meillä oli kolmas kerta taas matchpointti, mutta ensin tuli taas takas siinä. Ja kyllä mä muistan sen, että se oli ihan hirveä väänti silleen. Niin kuin, ja joo, se oli. Mä olin ihan hies siellä yleisössä kattomassa. Niin sen mä muistan kyllä. Joo, mä muistan sen, että ihan kuset housussa. Mä jotenkin itse, kun noissa peleissä usein käy sitä, että sä uppoudut siihen peliin, niin sä et oikeastaan tajua, mitä siellä ympärillä tapahtuu. Mm. Niin mä muistan, että jossain vaiheessa, kun mä havahduin siinä, kun se peli oli ohi ja oli vähän semmoinen heartbroken fiilis tietenkin, kun hirveen vääntis ja hävinnyt, niin sitten kun mä katsoin sitä yleisöä, niin ihmisiä jopa istui siellä lattialla. Mm. Että ne yleisö, ne katsomot oli ihan täynnä. Se jengi istui siellä lattialla, seisosi. Siinä oli niinku ihan helvetisti jengi. Ja mä olin ihan niinku ihmeessään, että miten täällä on näin paljon ihmisiä. Niinku tyyli, oliko se lauantai yö tai jotain. Joo, tai ja tosi myöhään. Se oli joku, olihan se tämän 1:30 tyyliin. 1:30. Siis sehän alkoi prime timeilla 9 aikaa. 16.14, 16.11, 25.23. Joo, se voi olla joo. Plus tauot. Kyllä. Et kyllä se menee. Siellä oli kyllä tosi paljon jengiä. Se oli kyllä hieno. Se oli hieno nähdä. Hieno kokemus, vaikka sitten olikin niukka häviö, niin, mutta kyllä se oli makea nähdä, että se kiinnosti niin paljon ja sit, kuinka intensiivinen sit pelistä tuli, niin se oli siisti juttu. Jep, se oli kyllä magee tapahtuma ihan vaan, vaikka ei se ole mageet hävitä, mutta yleisesti ajatella skenejä ja kaikkea, niin se oli niinku hieno, että oli noin iso kannatus siellä kaikilla. Kyllä. No mitäs sitten, se oli, elettiin vuotta 2018 ja joo. Sitten meillä oli loppuvuodesta oli oliko se ISFn World Championship. Niin, eikö missä se oli silloin? Taiwanissa, joo. Taiwanissa, budjetti maailmanmestaruuskisat. Joo. Joo. Joo, siinä oli. Voititteko te sen silloin vai? Joo, voitettiin. Se meni siis, meillähän kävi silleen, että me siinä syssyllä vaihtui Juho pois. Tai Juho lähti siis sanotaan näin, kun se itse halusi lähteä. Ja sitten Ottohan lähti sinne Crazyin silloin pelaamaan. Ja sitten me otettiin siihen Zoree sieltä SJ:stä ja Twixie. Mä en muista nyt yhtään, missä jengissä Twixie pelasi, ikävä kyllä. Mutta otettiin se sieltä kanssa. Sitten pelattiin tällä joukkueella sitten kaikkia niitä turnauksia, mitä oli. Joo. Ja sitten ISF oli jo siellä Taiwanissa se turnaus ja me mentiin sinne. Ja kyllä mä niinku katoin paperille, että ei okei, täällä ei ole niinku mitään semmosia hyviä joukkueita. Että joku Giantsi, Foxin Giantsi oli siellä silloin, mikä oli ihan semmoinen OK, I guess, jotka vois pärjätä. Mm. Ja sitten jotain perus noita ruotsalaisten miksijoukkueita, muutama Japani joukkue ja jotain tämmösiä oli siellä. Että kyllä mä niinku kelasin meidän niinku haaviin sitä aika paljon, että se on niinku meille hyvä eventti niin kuin voittaa. Ja kyllä me sitten voitettiin aika helposti, se finaalikin meni sitten, että se Foxin jengi kaatui siellä aiemmin
se quarteris vai semifinus ja sitten oli. Niin se romani bukka, se Nexus oli siellä kans, romanialaiset. Ne oli ihan ok kans, mut ne kaatu kans 2-0 ja sitten finaalissa pelattiin BO5 ja siellä oli se Ruotsi joku miksi-jengi, mitkä oli ihan semmosia, että jengi tietää ne nimet, just jotain Bendit, Dumakset type pelaajia ja tota, sitten pelattiin ja voitettiin se 3-0 sit mapeen ja ihan hyvä fiilis silleen, vaikka olikin vähän tommonen mitätön niinku eventti silleen, mut ihan hyvä fiilis sit tuli kuitenkin. Ja sitten tultiin Suomeen ja sitten muistan, että oli sitä loppuvuotta ja sitten mulla alkoi se soppari loppu ja sitten oli tullut ulkomailta vähän kiinnostusta just Cloud9ilta ja sitten oli tullut muutamalta muulta, että ne halusi mua niin kuin joukkueeseen ja sitten mä lähdin katselemaan vähän niitä vesiä sitten siinä ja jätin sitten Suomen taakse. Joo, niin se oli silloin hetkinen, se oli 2018 ihan loppuvuosi. Jep, siinä mentiin jo siihen 2019 alkuun, muistan tammikuussa vielä kun juteltiin silloin. Joo. Joo, niin se oli. Ja sitten Otto lähti samoihin aikoihin. Tai vähän aikaisemmin itse asiassa. Otto lähti vähän aikaisemmin, niin, joo. Otto lähti vähän aikaisemmin. Se lähti sinun syssylle jo 2018. Joo. Mut mihin sä nyt sit päädyitkään silloin? No siinä oli just kaikki juttelu, että mitä porukoit olisi. Niin alun perin mä päädyin semmoiseen porukkaan, niin kuin No Chance, missä oli... Ihan aluksi siellä oli jotain Screamia ja Michaelelle ja Crystalia ja... Frozen oli siellä ja tällaista. Mä niin kuin päädyin niitten kanssa, mutta sitten siinä kävi tosi nopeasti silleen, että Scream sai jotain muut ideaa jostain ja lähti sitten toiselle tielle. Sitten me otettiin Nukkyä silloin joukkueeseen ja sitten Frozen sai offerin Mousesportsista niin kuin tosi nopeasti. Et mä ehdin pelaa sen kanssa ehkä 2 viikkoa. Ja kyllä mä niin kuin tiesin jo silloin, että se on aika beast äijä, kun sekin oli semmoinen nuori ounailija. Tota, sitten se lähti siitä ja tota, sitten me otettiin Stykoa, kysyttiin. Me ajateltiin sille, että kun se oli Mousesportista penkitetty, että sitä ei kiinnosta tulla pelaamaan meidän kanssa, että se on niin kans ison kaliberin pelaaja. Mutta sitten se oli ihan mielellään se, että joo, että kyllähän tulee. Niin kuin, että me huomattiin, että se haluaa näyttää, koska sekin on pelannut noissa joukkueissa niin kuin aika lailla toisten pelaajien varjoissa. Niin jos voisi sanoa, että se on ollut Sunnyin ja Oskarin ja noiden varjossa siellä Mousissa, niin sitten se halusi tulla meidän jengiin niin kuin näyttää, että okei, että hän tulee ounaamaan. Ja sitten loppupeleissä me lähdettiin pelaa sit sille, että oli Michaelelle, Crystal, minä, Stykoa, Nukkyä. Silleen, toi oli se alun perin. Mut sit siinä kävi just sitä, että sit se Nukkyä sai offerin Hellraisersista. Ja sitten muistan, että se lähti meidän jengistä ja sanoi, että sen faija kuulemma painosti sitä menee sinne Hellraisersiin, mikä oli musta uskomatonta. Mut kuulemma sen takia, että koska siellä saisi palkkaa ja meidän kanssa ei saanut palkkaa. Niin sit oli sen syy, että vaikka se sano, kirjoitti meille, että mä näen, että teissä on enemmän potentiaalia, me ollaan parempi, mut mä saan rahaa tuolla toisessa. Niin se lähti sinne. Ja tota, sit me mietittiin kanssa, no, ketäs me nyt sitten taas otetaan, eikä mitä me nyt taas sitten tehdään. Mm. Että niinku taas pitäisi vaihtaa niinku pelaajaa. Ja kas me sitten otettiin siihen? Niin, sitten me otettiin Thomas siihen, se brittikundi. Oltiin katseltu sitäkin, että sekin on ihan hyvä pelaaja tälleen. Sitten se pelasi meidän kanssa muutaman kuukauden. Sitten meillä lähti rullaa oikeasti tosi hyvin. Mm. Päästiin niistä ekoista minorikarsinnoista, upsetattiin siellä Windigo, joka oli just voittanut sen Veskin silloin vuoden alussa, eli sen 1,5 miljoonan turnauksen tyyliin. Ja me upsetattiin ne, sitten me hävittiin Nortille muistaakseni, jotka oli just paljon parempia pelaajia ja kokeneempia, niin ei siinä ollut oikein suun kopauttamista. Ja sitten oli Decider-matsi päästä jatkoon, niin Heroikkiin vastaan, missä oli taas just niinku Stavni, Vlameff, Freiberi, tämmösiä Esetagi ja kaikki tämmösiä. Sekin on, että heti pitäisi olla niiden niin kuin paljon parempia kuin meidän. Mutta jostain kumman syystä sitten voitetaan 2-1 ne mapeissa, päästään sinne minoreille ja nyt niin kuin ruvetaan taas tekemään sitten, niin petaa sitä polkua meille, että jengi niin kuin näkee, että okei, että niin kuin pärjää ja pelaa ihan hyvin. No, minorit käytiin, voitettiin 2 mappia Moutsilta, että ekas P1 voitettiin Moutsi, sitten hävittiin seuraavassa, kenellehän me hävittiin, olikohan se taas Nortti vai oliko se eiku Crazylle. Hävittiin Oton Crazylle silloin muistaakseni. Ja sitten pelattiin Deciderissa Mousea vastaan. Hävittiin eka mappi, voitettiin toka ja hävittiin vika. Ja sit pudottiin ulos. Mut muistan sen, että ihan kiva oli silleen, että no, näytettiin, että kyllä me niinku pystytään. Ja jos miettii taas, että me oltiin joku 2 kuukautta pelattu, että se ei niinku ole mitään. Se on niinku niin vähän aikaa, mutta me näytettiin, että kyllä me pystytään. Et se vaan vaatii sen, että palaset vähän klikkaa ja kaikkea. Sitten muistan, niin että siihen hotellin hississä toi Thomas vaan sit sanoi, että hän ei halua pelaa enää tässä jengissä. Me oltiin silleen, että mikä nyt on, että miksi. Sitten se vaan sanoi, että liikaa stressiä ja hän ei halua pelaa niin kuin
näin nopeasti näin hyviä vastaan. Ja me oltiin vähän ihmeissään sille, että eikö tämä ole just hyvä juttu, että niin kuin tässähän kehitytään ja niin päästä näyttää ja kaikkea. Niin kuin, tai isompi. Se sanoi ihan suoraan, että hän haluaa farmaa noobeja pelaamalla ennemmin endpointissa UK-jengissä. Ja me oltiin, meidän coachi oli ihan niin kuin shokissa, sanoi, että se oli tiltissä. Ja se oli, että hän ei voi uskoa korvia, että sä haluat mieluummin farmata niin kuin tuolla HLTV:ssä jotain huonoja joukkueita ja niin kuin näyttää niin kuin hyvältä niiden silmiin verrattuna siihen, että sä pääsit oikeesti niin kuin täällä. Niin sit taas oltiin siipistä, että mitäs helvettiä nyt, että ihan ihme juttuja. No, sitten me muistettiin, että me oltiin pelattu semmosia open guoleissa noita en muista yhtään, mitä ne joukkueen nimi oli, mutta just, että siellä oli yksi äijä, joka otti jotain 38 pommia meitä vastaan. Me oltiin silleen, että käydään nyt kattelemaan vähän sitä äijää. Ja sitten se oli se Madden nimellä. Sitten mentiin kattelemaan vähän sitä, että mikä juttu tää on. Sitten me katsottiin, että okei, tää on oikeasti tosi hyvä rifle, niin tämmönen aggressiivinen ja ei niin pelkää mitään. Et parempia vastassa niin ottaa niin todella hyviä pelejä tekee ja on niin rohkea. Niin. Otettiin sitten se kysely ja se oli ihan kiinnostunut heti ja sitten me saatiin se niin heti meidän remmiin siinä. Ja sitten lähti niinku oikeasti, sit lähti niinku sille räjähtävästi rullaa meidän pelaaminen siitä, että se oli niinku tosi hyvä pikappi, että se niinku vaadittiin semmoista, että saadaan semmoinen todella nälkäinen äijä Montenegrosta tulee niinku oikeasti, sillä oli niin kova halu näyttää, ei pelännyt mitään, niin se vaan niinku boostasi meitä kaikki niinku todella paljon, että tämä on nyt tosi makea juttu. Ja sitten se vaan lähti siitä. Miten teillä meni noi orkakuviot? No joo, toi on. Te olitte, hetkinen, voisit koeta muistella tässä. Olitteko te tossa vaiheessa niin kuin siellä FBX:ssä vai? Ei. Toi ihan alusta lähti silleen, että meillä ei ollut orgaa. Ja me oltiin puhua semmoiselle jengille, tai semmoiselle organisaatiolle kuin Smash eSports ihan alkuun. Ja niiden, jotka founders teki sen, niin ne on ne DJ:t, Dimitri Vegas ja Like Mike. Joo. Jotka on niin kuin ihan maailmalla tunnettuja, niin kuin todella isoja superstaroja. Niin ne niin kuin, niiden joku, oliko se sen yhden siskon vai vaimon joku mies niin kuin halusi lähteä niiden äijien kautta tekemään jotain organisaatioa, niin kuin peliorganisaatio, koska se itse tykkäsi pelata ja peleistä ja tälleen. Sitten sai ne äijät mukaan siihen, sitten se lähti rakentaa ja halusi meidän jengin siihen. Ja me sitten suostuttiin menemään niin kuin mukaan siihen, niin kuin, että joo, että okei, tämä kuulostaa tosi makea, että meidät lennätettiin Espanjan sinne Ibizalle ja näytettiin vähän paikkoja siellä ja päästiin juhliin ja tälleen, niiden organ julkistusta ja kaikkea. Se oli ihan makeita kaikkea. Mutta sitten niillä oli se, että kun niillä ei ollut mitään backingia siinä ja ne DJ-jäijät ei halunnut laittaa omasta bussista mitään rahaa siihen. Niin sitten siinä kävi sitten silleen, että ne rupesi etsiä sponsoreita. No, ne vie aikansa. Se on se oma taistelu. Varsinkin kun sä oot just lyönyt jonkun organ pystyyn, niin nehän kattelee silleen, että et eihän teillä ole mitään. Teillä ei ole sosiaalisia medioissa mitään. Teillä ei ole niinku mitään, niinku suoraan sanottuna. Kyllä. Niin se oli tosi vaikea niille, mutta ne lupas meille, että 3 kuukauden jälkeen niin kuin saatte palkan. Niin kuin, että me luvataan teille, että pelaatte 3 kuukautta meidän orkas ilman palkkaa, niin me luvataan teille semmoinen, tässä olisi ollut joku 2,7, niin kuin $2,700 niin kuin tyyliä palkkaa tai jotain tämmöistä näin. Ja me oltiin, että no joo, että luotetaan, pelattiin se 3 kuukautta niiden kanssa. Saatiin kuulla jotain, että ne on saamassa MSiin jotain sponssia ja näin. Ja jostain kumman syystä me sit saatiin tietää siitä diilistä, minkä ne teki. Ja se diili meni jotenkin tällä tavalla, että tyyli MSI tarjosi niille jotain 150 000 vuodelle, josta niille DJille meni niin kuin 50%. Että DJille meni puolet niistä rahoista. Ja puolet niistä sit meni siihen organisaatioon kautta niin kuin siihen struktuurin rakentamiseen, kun ne rakensi niille toimistoa siellä ja kaikkea hankki koneita sinne ja tällaista. Ja loppupeleissä sitten niistä kaikista, mitä ne laski, niin pelaajille palkka olisi ollut semmoinen 1200 kuukaudessa. Ja me oltiin sitten silleen, että no eihän tästä, niin, tämä ei ole se, mitä me sovittiin. Että, niin kuin, että te lupasitte, että jos me pelataan se 3 kuukautta, niin teillä on nämä asiat jiirissä. Ja ne ei sitten ollut. Ja me vähän sitten kapinoitiin siinä ja näin. Niin sitten se organ tyyppi rupesi sekoilemaan jotain meille ja rupesi niin kuin selittelemään jotain, että kukaan ei saa kohta rahaa, jos teette. Ja me oltiin silleen, että no meillä ei ole mitään oikeuksia niin kuin jäädä tänne, että me voidaan niin kuin lähteä menemään täältä ihan milloin vaan. Ja sitten se äijä rupesi sekoilemaan jotain ja kirjoittelee erilaisille pelaajille Steamissa, Privassa, että hei, jos sä jäät, niin sä saat tuplapalkan. Niin kuin esimerkiksi mulle laittoi jotain, että jos mä voisin päättää, niin sä saisit niin kuin tuplapalkan ja
pari noita pelaajaa voisi kyllä vaihtaa, että mä en ole ihan varma, että mä en haluaisi noita, ja mä sanoin, että emme niinku vaihda ketään, että me ollaan jengi. Sitten se oli salaa mennyt laittaa sähköpostia, etsiä niinku uusia pelaajia muutaman muun tilalle. Esimerkiksi Michael Ellen tilassa oli mennyt laittaa viestiä Coltseralle ja Aleksi Belle esimerkiksi. Se oli laittanut tuota viestiä ja kysynyt, että haluaisitko tulla meidän jengiin, ilman että meiltä olisi niinku konsultoitu tai pyydetty mitään. Ja me oltiin ihan ihmeessä, että mitä helvettiä tämä nyt tapahtuu. Ja sitten meidän oli pakko niinku lähteä siitä uppoavasta laivasta, että se oli ihan yhtä sekoilua. Että se ei yhtään kunnioittanut meidän. Se niinku tuli meidän bräkkeihin, mikä on ihan fine, jos haluaa tulla vaan kattelee meininkiä ja tälleen. Mutta se tuli esimerkiksi neuvomaan sinne. Sitten se kirjoitti Steamissä esimerkiksi Madenille jotain, että joo, sun ei tarvitsisi haastaa tuota ja tuommoisia juttuja. Että se niinku tuli siihen. Tollehan mäkin tään. Jos teki, sitten mä veikkaan, että vaan nauraisi sulle siitä. Mutta se oli jotenkin, että kun ne veti sen ihan next levelille, että ne oikeasti rupesi neuvoa pelaajia. Ja siitä lähti se homma ihan lapasesta. Ja niin kuin me alettiin sanoa niille, että mekään ei koskaan missään mielentilassa neuvottaisi teitä orga-asioissa tai missään järjestelyissä. Koska me ei tehdä sitä, ei se ole meidän juttu. Niin tekään, että ne voi meitä pelaamisessa. Niin siitä syntyi niin paha haloo, kun me sanottiin niille noin, että ne rupesi raivoa ja se huus se omistaja meille Teamspeakissa just jotain, että kuinka paskoja me ollaan ja kuinka perseestä me ollaan ihmisinä ja se vaan antaa meille neuvoja ja haluaa auttaa. Me sanottiin, että ei me tarvita niinku pelillisesti neuvoja, että me osataan pelata, että me hoidetaan se alue. Mutta hän ei niinku kestänyt sitä, että me sanottiin sille vastaan. Ja se oli se viimeinen niitti, että me lähdettiin sit saman tien sit orkasta helvettiin. Et se oli ihan sairasta. Se, että alkaa huutaa sieltä Essus niinku naama punaisena teille, että te olette niinku paskoja ja tälleen, niin se on jotenkin uskomatonta. No ehkä vähän kuulostaa epäammattimaiselta. Jep. Sitten meillä kävi onni siinä sen jälkeen, sitten, että kun me ei menty tuohon Smashiin, niin meidän coachi Devilvalk oli hyvää pataa just kaikkien pronaksiin ja noiden kanssa, ja niillä oli se Godsentorga. Ja sitten juttelin, että hei, ottakaas meidät, että tässä tämmöinen line. Ja sitten hommat meni tosi smoothisti siitä, ja sitten yhtäkkiä oltiinkin siinä organisaatiossa todella nopeasti, että tämä tapahtui niin kuin tuo aiempi sekoilu jossain elosyyskuussa, ja sitten me oltiin jo marraskuun alussa Godsentissa, ja mentiin jo ensimmäiseen eventtiin sitten sinne Ukrainaan. Joo. Eli Godsent. Kauas sä ehdit olemaan Godsentissa sitten? Mitähän me oltiin siinä? Tyyli vuosi, kunnes meidät ostettiin sitten FPX:ään. Että kiinalainen organisaatio sitten osti sen meidän rosterin siitä. Ja Joo, mä muistan, se oli jotenkin hämmentävä. Tai jotenkin yllättävä keissi. Se oli yllättävä monelle, mutta siinä oli ihan looginen syy se, koska meillä meni Godsentilla niin hyvin, että me oltiin jokaisessa niissä RMR:ssä, mitä me pelattiin, eli just ne majorin karsinajutut. Me oltiin kasattu pisteitä silleen, että me oltiin yhdessä vaiheessa kolmansia, että meillä oli niinku legendispotti majoreille, jos olisi lanit tullut, mutta koronan takia ei ollut. Sitten me oltiin sen jälkeen tyyliin contender-spotti, että me niinku pudottiin yksi askel aina niissä RMR:ssä, koska me pärjättiin ekoissa tosi hyvin. Sitten me tokassa oltiin tyyli viidensiä, sitten kolmannessa me oltiin kahdeksannensiä. Että se niinku putosi silleen vähän se, mutta me oltiin kolmessa noissa kuitenkin jokaisessa pääsemässä vielä sinne majoreille. Mutta kun lanei vaan skipattiin koronan takia, ja sitten kun tuli ne viimeiset RMR:t, niin ne meni meistä kaikista eniten penki alle. Ja sitten niinku, mutta se osto tapahtui sen takia, kun meillä oli niitä pisteitä, niin FPX katsoi, että me saadaan tuosta suoraan majori-rosteri. Että noin legendaspotti silloin, kun alettiin puhua. Sitten me oltiin pudottu contenderiin, mikä ei ollut myöskään huono juttu, että edelleen ollaan siellä majoreilla. Ja sen takia niin kun ne sai aika tyyriin summan meistä, ja sen takia se oli niin kun, niiltä hyvä pelimuvi ostaa. Mutta sitten taas kun laneja vaan koskaan ei niin kun tullut siinä takaisin, niin sitten jatkui se nettipelaaminen vaan ja tälleen, niin se oli niille huonoa exposurea silleen, että ennen niin kun, ne olisi halunnut lähteä räjähykseen, sen boom, suoraan majoreille, FPX-tarrat. Ei niin, ole koskaan ollut CS-tyyliin FPX-tarroja. Niin se olisi ollut niille iso juttu ja sen takia ne niinku bänkkäs siihen, että se lähtisi niinku sillä se niiden CS-valtaus. Joo. Joo, ei. Sitten se lähti, miten lähti, ja oli vähän meillä kaikki erilaisia ongelmia, siinä IGL-vaihteluita oli ja sekoilua kaikkea niinku nopeasti summitettuna. Ja ja milloin se FPX nyt sitten niinku loppui? Meillä oli silleen, että meidät kaikki penkitettiin samaan aikaan. Se oli viime marraskuussa, eli 2021 marraskuussa, meidät kaikki penkitettiin. Ja sitten me oltiin vaan se, että no ei meillä ole mitään pelattavaa tälleen, että no chillaillaan nyt tässä. Sitten oli erinäisiä keskusteluja, että ketkä haluaa ostaa. Siellä oli heti esimerkiksi mulle tuli Ensestä silloin puhelua, että kiinnostaisi, niin kuin, että
ollaan vaihtamassa yhtä pelaajaa, että kiinnostaisi niin kuin äijän palvelut. Ja mä olin silleen, että okei, että vau, että katsellaan, niin kuin, että jutellaan, jos tulee jotain. Mutta sitten ne tarvitsi paljon aggressiivisempaa pelaajaa, niin sitten ne otti Madenin sitten just siitä meidän popposta. Se oli varmasti ja on ollutkin niin kuin paljon sopivampi varmaan niiden siihen kööriin, kun ne tarvii aggressiivista pelaajaa. Mm. Ja sitten oli just kaikkea kompleksityy ja tämmöistä, jotka niin kuin mietti meidän kore ostamista ja kaikkea, niin kuin, että ne olisi halunnut niin kuin ostaa sitten jotain siitä meidän popposta. Mä en ole ihan varma, ainakin jossain keskustelussa mä olin mukana ja jossain keskustelussa mä en ollut, että se oli vähän niin kuin, että ketä ne haluaa, millaista ne haluaa lähteä rakentamaan ja tälleen näin. Niin, tommoista vähän sekavaa sitten. Joo, ja sitten myös jutteli, Taneli tuli mulle kanssa silloin puhumaan, että Havu olisi kiinnostunut, mutta Taneli sanoi just, että ei ole laitella niin kuin satoja tuhansia niin kuin soppareihin tai mitään, koska se nyt ikävä kyllä nyt vaan on se, että ne ei myy halvalla tommoset organisaatiot muutenkaan, niin sitten se niin vähän kävi ikävästi sitten silleen, että mä en oikein voinut pelaa mitään jengipelejä ja oikein olla missään, niin sitten tuli vaan oltua aika lailla himas ja pelattua sitten. Kauan niin sulla oli taukoa siinä? No joku, mitähän se oli, 7-8 kuukautta, tyylin 8 kuukautta. Mikä se, minkälainen se fiilis oli tavallaan siinä, että tuliko siinä jossain vaiheessa sellainen fiilis, että tuleekohan tässä pelattua sitten? No siis enää ollenkaan vai? Alkuun oli, tai tuliko semmoista niinku luovutusfiilistä, että pitäisikö vaan jäädä eläkkeelle tai muita ajatuksia? No sanotaan, että kaikki nuo asiat mä kävin läpi. Ihan alkuun mulla oli henkisesti aika huono olla, koska oli just tämä korona-aika, että salit oli lyöty kiinni ja kaikkea. Ja mä en voinut, mä en ole hirveä talviulkokuntoilija, niin mulla oli henkisesti tosi huono olla muutenkin. Ja en ollut oma itteni silleen, että oikeasti masens kaikki. Sitten mä olin niin kuin aloittanut röökinkin siinä korona-aikaa ja kaikkea silloin, että oli niin kuin todella niin kuin paskat olot. Silloin oli vähän tullut painoakin lisää ja kaikkea, että niin kuin ei ollut henkisesti yhtään hyvä olla, niin se oli helvetin hyvä, että oikeasti mä en hypännyt toiseen joukkueeseen siihen, koska mä tiedän sen, että mä olisin varmaan vaan paskonut itteeni enemmän tai sitten mä olisin ollut huonoksi siinä jengissä silleen, että mä olisin oikeasti ollut todella jotenkin niin kuin down siellä, että mä en olisi välttämättä antanut niin kuin energiaa sinne. Mä olisin ollut vaan silleen, tai kuka tietää, ehkä olisin, mutta silleen, että uskon itse, että oli hyvä toi, että otti siihen sitä taukoa. Mutta sitten jossain vaiheessa siinä, kun oli mennyt aikaa, onneksi soppari kyllä päättyi sit siitä niin kuin maaliskuun lopussa, eli melkein kun mennään huhtikuuhun tyyliin, että se 5-6 kuukautta, mitä mä siinä olin penkillä, niin mä olin sitten niin kuin sen jälkeen palautunut, olin hyvin niin kuin oli taas loppunut röökiä, oli alkanut kuntoilemaan ja pitänyt diettiä ja kaikkea sillä, että alkoi niin saamaan omaa energiaa ja kaikkea takaisin. Ja kyllä mä siinä mietin sitä sitten, että olisikohan musta vielä niin pelaa, mutta sitten mä mietin just niitä juttuja, juttelin just veljenkin kanssa ja kaikkea, ja Broidikin sanoi just kaikkea, että sä oot aina niin ounannut, että sä oot aina ollut niin hyvä. Ja sitten mä mietin itsekin sitä, että ei mulla kyllä ole, katoin niin noita meidän pelejä, katoin niin vanhoja niitä replayitä ja katoin tuloksia ja kaikki. Mä mietin, että joo, siellä on välillä ollut pelejä, missä ei lähde, mutta se on kaikille sellaista, että välillä on vaan ikäviä pelejä. Mutta yleisesti kun mä katoin, että mä olin vaan, että en mä koskaan ole ollut huono. En mä niin kuin ole ollut huono, en mä niin kuin silleen pelannut huonosti. Et niin kauan kuin mä kiinnostaa ja mä haluun, niin se on, kaikki on mahdollista. Kyllä. Ja sitten mä mietin siinä, että toisaalta niin kuin coachaminen olisi siistiä, koska mä tykkään jakaa ihmisille niin kuin neuvoja tälleen, jotka niin kuin haluaa kehittyä ja jotka on jo jossain pisteessä. Eri asia tietenkin, että en mä tykkää hirveästi mennä neuvoa mitään face it level 7 vaikka jossain. Että joo, että tää on, teen näin, koska niille ei ole edes perusasiat hallussa, vaan semmosia niin kuin esimerkiksi just joku, jos mä olisin lopettanut, niin mä olisin todennäköisesti hakenut sitä ensin akademun pystiin niin kuin sinne koutsaamaan. Todennäköisesti se olisi ollut yksi. Tai sitten toinen olisi just johonkin tämmöiseen Havuun tai johonkin, missä olisi ollut sitten kanssa semmoisia pelaajia, ketä mä tiedän jo entuudestaan ja joita mä tiedän, että mä pystyn niin kuin neuvoa ja kertoa niille juttuja, mitä ne ei välttämättä tajuu, plus metodeja ja asioita, vaikka ne on kokeneempia kuin minä, mutta kuitenkin. Joku tommonen koutsamisjuttu kävi kyllä mielestä, mutta sitten mä mietin sitä, että mä en vaan pysty tekemään sitä itselleni ennen kuin mä oikeasti oon hyytynyt niin sanotusti. Sitten kun mä huomaan se, että peli ei enää kulje, ei joko kiinnosta tai ei vaan niin kuin enää frägää, niin sitten mä kyllä tiedän itse tehdä sen. Mutta siihen asti niin kauan kuin oikeasti tarraa ja saa aikaa asioita ja musta on hyötyä, niin ei mun oma niin kuin itsetunto anna periksi. Joo. Ja sittenhän Milloin me ruvettiin keskustelemaan? Kesällä. Miettii. Kesällä. Jossain vaiheessa kesällä. En muista päiviä, koska joo, meillä oli todella vaikea alkuvuosi Havulla. Jotain muutoksia piti tehdä. Mä oon aina ollut
mukana vahvasti noissa keskusteluissa. Mm-hmm. Tämä oli jotenkin eka kerta, että mä olin silleen, että Tanelille ja noille sitten siinä. Se me todettiin, että Sami ja Jani on niin kuin ainakin se kore, minkä ympärillä rakennetaan, ja sitten siinä just juteltiin. Ja sitten käytiin eri vaihtoehtoja. Yksi oli just se, että mietitäänkö me jotain nuorempia, kokemattomampia tyyppejä. Ja sitten toinen vaihtoehto oli se, että kun just sattui sopivasti, että teikäläinen on ns. Vapaalla markkinalla ja sitten Dotolla sama tilanne. Niin sitten päädyttiin tähän ratkaisuun. Ja no, mikä sulla on fiilis? No, mitä tässä on pelejä takana? Vähän reilu kuukausi. No siis jos mietitään harjoituspäiviä, niin eihän meillä ole kuin harjoituspäiviä about oikeasti just semmoinen kuukausi. Mm. Että joukkoihan me ollaan oltu niin kuin kasassa se 2 kuukautta, mutta kun se tuli niin kuin huonoon kohtaan niin kuin alkuun, ensinnäkin kyllä, koska pelaajabreikki oli siinä, niin jengillä oli sovittu niin kuin viikoittaisiin lomiin, niin kuin Janilla oli reissuun Hollantiin ja mulla oli kans niin kuin, niin siis se on, tuli siinä, niin sit periaatteessa muutenkaan, kun jengi ei silloin harjoittele, että jengi oikeasti nauttii siitä elämästä niin kuin sen pienen pätkän, minkä saa siinä aina. Ja sit heti kun loma päätettiin sit vähän lyhentää, että sit kun se loppuu, koska assyt oli tulossa, niin me pidettiin sit semmonen, mitä se oli, 4 vai 5 päivän bootcampi, että me saadaan tutustuttu toisimme paremmin siellä ja pelattua ja tälleen näin. Ja sit siitä niin kuin suoraan sinne assyille, ja eihän se nyt ollut mikään niin kuin tulos, mitä me oltaisiin silti haluttu. Kaikki nyt haluaa sisimmässään voittaa, oli harjoitusta alla tai ei. Ihan sama, ei kukaan mene mihinkään eventtiin, edes kaveriporukalla silleen, että no mennään nyt häviin. Vaan sä niin kuin aina haluat voittaa, ja totta kai sä oot aina pettynyt. Niin. Mutta ei se tietenkään ollut se tulos, mitä me haettiin, mutta sitten me mietittiin just sitä, että ei sillä ole väliä, niin kuin, että keskitytään siihen, että meistä tulee oikeasti hyviä, ja me ei anneta sen, niin kuin, sanotaan perussuomi CS:n ongelmia ja muiden, niin me ei anneta sen nakertaa niin kuin meidän jengiä, niin kuin mikä yleensä käy noissa Suomi-joukkoja, jos turhaantuu ja kaikkea. Niin sitä mäkin on ollut, että sen takia niin kuin, että en mä huomannut yhtään nyt tässä parin kuukauden aikana niitä ongelmia sinänsä. Jos on ollut, että joku vähän niin kuin napisee tai valittaa sitä asiasta, niin me ollaan keskusteltu se oikeasti. Se on saman tien, se asia on niin kuin pelien jälkeen, se on keskusteltu. Ja mä oon huomannut, että jokaisella on ollut oikeasti parempi olo heti sen jälkeen. Ja niin kuin, jos jollain on ollut paska fiilis sille ja se on napissut jostain asiasta ja se on käyty läpi ja se on instantan sit niin kuin fiksattu sen jälkeen, niin mä oon huomannut, että se on vaikuttanut seuraaviin päiviin positiivisesti, että jengillä on oikeasti hyvä olla ja on kivaa ja intoa. Ja sit, on, se on tosi kivaa. Toihan on kuitenkin asia, minkä tässä nyt kun 5 vuotta on ollut itsekin mukana aina rostereiden kanssa niin kuin keskusteluissa ja varsinkin sitten, jos tulee kemiankaan ongelmia tai muuta, niin mä oon ollut sitten siellä mukana ratkomassa. Ja tavallaan mun mielestä toi, se, että asiat käydään läpi, jos tulee jotain haasteita tai erimielisyyksiä, niin ne jutellaan heti läpi, niin se on mun mielestä yksi tärkeimpi juttu, mitä on. Ja jos miettii nyt tässä kuukauden päivät tyyliä, olette pelannut, niin onhan tässä nyt ollut jo monta mahdollisuutta niin kuin turhautua ja muuta. Et niukka tappio Fnaticille, tuossa päässyt RMR:ää. Jep. Sitten Rotterdamin kuoleissa niukka tappio, tuossa päässyt seuraavalle päivälle niitä Iron Brandsia vastaan. Niin. Ja kaikki chokeja on ollut vähän se ja tuommoista. Että noissahan helposti saa sitten kasautua vaikka mitä, niin saa, mitä vääntöä. Mutta niin saa. Ainakin mitä mä oon käynyt keskusteluja ja mitä on tullut kommenttiin, niin jengillä on hyvä meininki siellä ja ne asiat pystytään keskustelemaan läpi, niin se on tosi tärkeää. Sitä mä oon yrittänyt kans sitten niin kuin rakentaa just silleen, että Godsendissa tuli aika paljon näpyä just noista käytöksistä, jos on ollut perseestä ja tälleen näin, niin mä oon niin kuin oppinut sen, että niin kuin mitä hyötyä sitten on olla paska ihminen enää. Että kaikki meistä on tehnyt virheitä, kaikki meistä on ollut perseestä ja kaikkea, mutta just jos yleisesti haluaa niin kuin kehittyä jenginä, niin kyllä on pakko niin kuin sysää se. Ja siksi sekin on musta ollut just ihana huomata esimerkiksi niin kuin noista pelaajista, että kaikilla voi olla huono päivä, huono peli tai jotain, mutta sitten oikeasti kun asioista on puhuttu ja kaikki, niin oikeasti on ollut kiva pelaa, niin kuin on ollut hauskaa. Ja on ollut niin kuin semmoista kivaa, että sitten itsekin on huomannut sen, että on paljon helpompi niin kuin hypeä olla messissä ja kaikkea, kun huomaa, että jengi antaa niin kuin antaa niin kuin itsestään paljon enemmän irti kuin se, että sanoo vaikka info vaan mumisten mikkiin. Niin sitten mä huomaan, että se on paljon sitä semmoista vähän asennemuutosta, minkä mä huomaan. Niin kuin, tekin olette kaikki kokeneempia pelaajia. No Jarkko on vähän sit nuorempi Sparko. Niin. Mutta tavallaan niin kuin silleen, että jengi on tavallaan niin kuin hiffannut sen ajatuksen, että hei, me ollaan niin kuin, tää on meidän duuni. Et ainahan ei joka tilanteessa ole pakko olla niinku paras kaveri. Niin. Et tavallaan tämä on meidän duuni ja sitten siihen myös asennoidutaan silleen, kun tullaan töihin tai niin tavallaan se mentaliteetti on erilainen. Niin, se ei ole enää tavallaan semmoinen niinku,
yläasteen kaveriporukka, jotka pelailee CS:ää, vaan tavallaan, että siinä on semmoista ammattimaisempaa ajattelua, että niin. Tavallaan niin kuin, että vaikka mä en tykkää ton tyypin jokaisesta ominaisuudesta, niin me tullaan toimeen tiiminä ja tämän pelin ympärillä. Niin. Et sit, se on mun mielestä niin kuin hienoa, että semmoiseen ajatteluun sit pystyy. Joo, ja sen mä ainakin huomannut, että on ollut hauskaa. Niin oikeasti on ollut pitkästä aikaa kaikkienkaan hauskaa, eikä niin kuin ajattele kenestäkään mitään niin kuin negatiivista. Että senkin mä tiedän, että jos jollain tulee joku niin kuin valitettava oksanhaara, sanotaan vaikka noin, niin sekin voi olla vaan näkemysero. Et kun mäkin olen sanonut sitä, että esimerkiksi Godsendissa mä tajusin sen niin hyvin, että se, että sulla on näkemys asiasta näin, on jollain toisella näkemys asiasta näin, ei tarkoita, että toinen olisi väärässä. Mm. Se voi tarkoittaa, että molemmat on ihan hyviä juttuja, mutta just, että sit pitää löytää se semmoinen, että mikä olisi vaikka prosentuaalisesti tai just tilannekohtaisesti se safein tilanne, että miten tämä kande pelaa verrattuna niin kuin toiseen asiaan. Mm. Että noita asioita mäkin olen just tuolla puhunut paljon ja antanut niin kuin noillekin, että sen huomasi, kun mä liityin tuohon havuun, mä sanoin sen jossain muuallakin sille, että kun me liityttiin tuohon ja mentiin pelaamaan, niin se huomasi, että Jani ja Sami oli vähän sulaneita mun silmissä just silleen, että huomasi sen, että ne oli vähän jotenkin silleen niin kuin turhautunut tai rikki tai jotenkin niin kuin syystä tai toisesta. Ihan sama, varmaan yleisesti väärsyttänyt se, että on hävinnyt ja sitten on ollut just huono vuosi ja ollut kaikkea sekoiluista, pelaajia vaihtunut tossa ja käynyt vähän sisässä ja niin kuin silleen muita pelaajia silleen, niin se turhauttaa ja niin kuin haluaisi siinä saada sitä tasapainoa ja niin kuin ymmärrystä, että no mihin suuntaan tässä nyt lähdetään ja silleen. Niin, kyllä mä nyt huomasin, että nyt kun on saatu sitä suuntaa ja opittu ymmärtää ja jengi niin kuin huomaa sen, että Joonakselle tulee paljon ideoita, Mikko tuo paljon ideoita ja fiksejä ja kertoo paljon, mitä me tehdään väärin. Multa tulee tosi paljon kaikkia ideoita kans niin kuin meidän vanhoista peleistä ja strättejä ja kaikki. Niin sitten nekin huomasivat, että okei, että uusia äijä, jotka tulee ympärille sille, jotka on niin kuin todella vokaaleja. Mm. Niin kuin, mä ymmärrän sen, että ei sekään ole huono, että sä et ole vokaali. Just vaikka esimerkiksi Mille, joka pelastaisi jengissä, niin ei välttämättä ole paljon ideoita, en tiedä, en ole pelannut, mutta oletusarvollisesti oletan vaan, jos ei ole niin kokenut pelaa, niin ei välttämättä ole niin paljon ideoita, ei välttämättä ole niin semmoinen keskusteluissa aktiivinen, voin olla väärässä, mutta just se, että että se voi herättää joissain pelaajissa just sitä, että ei vaikka kiinnosta tai jotain. Tiedätkö, kun, niinhän se menee aina, että vitutus tarttuu yleensä just joukkueessa. Jos jotain vituttaa, niin se tarttuu helposti muihin. Onnellisuus tarttuu muihin. Silleen, että sä haluat valita, niin kuin, että mitä sä niin kuin noista jaat periaatteessa jengissä. Ja näin, niin siinä on just se, että nyt kun minä, Joonas ja Mikko, kaikki puhutaan tosi paljon, ja Jarkolla on sieltä kovasta niitä omia juttuja ja kaikki, niin sitten huomaa, että se tarttuu niin kuin Sami ja Jani, ja sitten nekin on tosi niin kuin vokaaleja ja innokkaita, ja niin kuin, ihan vaan jossain präkissäkin niin kuin pelataan tai jengiä vastaan, niin semmoista intoa, mitä niiltä tulee, niin mäkin mietin, että toi on vitun hyvä, että niin kuin toi on hyvä, että nuo äijät on niin sytytetty. Niin se on niin kuin... Joo, ja kyllä tästä mennään vielä pitkälle, niin me ollaan sovittu. Niin, tässä on mikään hätäkään silleen, niin kuin, että aikaahan se vie, että siinä on kaksi vaihtoehtoa aina jengeissä. Yksi on se, että teillä on honeymoon ja te alatte pärjää heti, mutta se lasku tulee nopeasti. Toinen on se, että teillä kestää jonkun aikaa ja sitten lähdette tasaisesti ylöspäin. Esimerkiksi vanha Ense, jos mietitte sitä, niin eihän nehän hävisi Open Guoleissa Kaavion porukoille ja tällaisille bodybuilderseille, mitä siellä nyt olikaan tyyliin. Ja kaikkea tällaista näin, mutta sitten sieltä se lähti. Se tarvii sen yhden confidence boostin, että ne voitti sen qualifierin Kölniin, mihin ne sai Invin, kun Envy peru esimerkiksi. Että se, sieltä lähti, että kyllä se jossain, kun se klikkaa ja lähtee, niin sitten se on helppo. Sitten on helppo, se vaan vaatii sen yhden niin kuin semmosen leivän sinne bagiin, niin sitten se lähtee niin, siitä. Niin, en tiedä, onko se senkään jälkeen helppo, mutta, ei se helppo, mutta ainakin se helpottaa. Sanotaan, että se helpottaa, kun se nostaa teidän sitä konfidenssia ja uskoa siihen, niin kuin, että okei, että, niin kuin, että nythän meillä on ollut iso ongelma esimerkiksi se sokeaminen, että me ollaan se johettu, mutta me ollaan hyydytty. Mutta sitten jos pystytään niin sulkemaan noita pelejä silleen suveneeristi, aletaan, niin sitten tulee sellainen tapa ja ymmärrys, että okei, niin kuin, että ensi kerran kun te johatte, niin sä tiedät, että tämä on meidän peli. Niin kuin. Kyllä. Mutta nyt kun sitten voi käydä silleen, että jos sokee, niin se alkaa kriippaa se ajatus mieleen vaan. Kyllä. No jo noita. Minkälainen automies sä oot? No en mä hirveä automies ole, että on näillä kiva ajalla ja kiva olla kyydissä, mutta en mä oikein ole semmonen, että mä olis koulussakaan autot niin oikeesti kiinnostanut. Että mä oon vähän ollut enemmän oikeesti sitä sisällä pysyvää sorttia. No minkälaisen auton sä hommaisit, jos sä hommaisit auton? Unelma-auto. Vois varmaan tää perustuu vaan ihan vaan tietoon, mitä mä oon kuullut. Niin jonkun sortin hybridi. Oiskohan varmaan joku Volvo.
niistäkin kuullut, että ne on todella niin kuin yleisesti luotettavia. Varmaan joku hybridivolvo, jos pystyisi. Kuulostaa hyvältä. Mulla on itsellä hybridivolvo. No, sitten tää oli aika hyvin heitetty. Joo, mutta hei, tosi kiva, kun pääsit meikäläisen kyytiin. Ja totta, oli kiva rupatella. Joo, kiva, ei mitään. Kiva, kun oot taas havussa. Kiva olla havuissa. Niin. Mä lähden hakemaan Doto. Tehdään näin. Nähdään taas. Yes, nähdään. Moro. On kerrankin, missä, millä voisi pärjää, niin missä mä oon ollut. Et vaikka meillä oli havus hyvä meno, hyvä pärjättiin silloin aikanaan, niin siinä oli kuitenkin se takaraivossa, minkä takia mä myös lähdin enseen. Niin se, että ei ole valmiita oikeasti kommittaa niin paljon siihen pelaamiseen ja kommittaa niin paljon siihen, eikä sitä oikein mennä.